Mikko Viitikko, Pekka Lagerblom sekä Teemu Penninkangas, joka siis näin debytoi FC Lahdessa. Kun samaan aikaan myös ottelun erotuomari Mikko Leino pistää tämän matsin täällä Mukkulan kuplassa käyntiin asussa, mutta tämä on ikään kuin sitten paluu juurille Beckmanin osalta, myös kymppi paikalla klubia vastaan. Hosuen vapaa potku, se on aika napakka, se tulee matalana. Matala keskittyy, se epäonnistuu, se tulee Xevdet Gelalle, joka lähtee kuljettamaan, ja hyvin ne painii siinä. Salmikivene pois pallosta ja lähettää sitten oikealta laidalta vauhtiin, ja Matias Hännisen, joka on kerennyt palantapuolista tontilta ja nopeasti ylös, yksinkertainen veto harhautuu, siinä menee jätkä vipuun ja sitten vasemmalla lähtee kapteenin nauha. Käsi varressaan tänään, kuten tarkkasilmäisimmät ovat siellä kotikatsomuissa huomanneet. Lagerblom on nyt aivan mahtava avaus ja siitä Kubron pääsee nikkaamaan näin FC Lahden 1-0 johtoon. Toppari lähettää. Eli Pekka Lagerblom upealla syötöllään oikea laitapuolustajan Jean Coupronin puolittaisen läpiajon. Coupron sitten jollain ilveellä siellä löytää tilan Daniel Kollarin ohitse. Ja pallo löytää lopulta tiensä IFK maaliin ja kotijoukkue siirtyy. Kymppi paikalla näkee hyvin ne tiloja, kuten tässäkin. Ja sinä se Nounin pysty juoksun pelaa sen, ja se Nounin sitten Sadikille, joka hakee niitä askelmerkkejä ja lopulta saa, kuin ne saakin sieltä jonkinlaisen laukauksen aikaan. Salmikivi. Coupron. Coupronin nosto. Osue on siellä antamassa painetta ja lopulta sitten palmoista virheen tekee. Se tulee Hosueelle. Hosue hakee tilaa laukaukselle, mutta Xevdet Gela taklaa hänet viime hetkellä ennen kuin espanjalainen on antamasta ratkaisevaa syöttöä tai sitten kokeilemassa laukkaustaan. Kuitenkaan nyt IFK ei pääse tämän paineen alta pois, vaan FC Lahti tulee edelleen ja siellä Jasinase Noune tällä kertaa kokeilee. Kohti selostaa se annetaan. IFK tulee. Gela nostaa Severinolle. Nyt on Severinolla aika paljon tilaa. Severino kaventaa keskustaan. Kutsin kanssa semmoinen pieni näppärä seinäpeli, mutta Kutsin syöttö kuitenkin epäonnistuu. Severino jollain tavalla akrobaattisesti. Maalajahan mies, tämä mies tietysti on IFK on hankittu, mutta vielä ei ole semmoiselle paikoille Kutsia pystytty pelaamaan, että olisi pystynyt harkitsemaan, mutta katsokaa tätä osumaa! Irfan Sadik iskee aivan uskomattoman maalin. FC Lahti ei tunnu tekevän kuin pelkästään hienoja maaleja tämän kauden Suomen kapissa. Aivan uskomaton laukaus, se kaukaa 35-40 metriä. Tuomoisesta pomppupallosta. Katsoo, että Daniel Kollaro on kaukana maaliltaan vastassa. Tässä Salmikivi pudottaa. Ja Sadik heti ensimmäisellä kyllä. Oho. Mitäs muuta tässä oikein voidaan sanoa? Juuri ennen maaliviivaa niin, että vaivan maalin kattoon se sitten osuu. Ja lopulta Mikko Leino sitten pistää tämän ensimmäisen puoliajan pakettiin. Oli Hosuen vastaava. Tuolla Espoossa Honkaa vastaan, nyt tulee IFK sitten vasenta laittaa käyttäen, sairaane spagetit, askel harhautukset ja keskitys, joka oli todella hyvä. Ja siellä nyt oli IFK ensimmäinen kunnon maalipaikka tähän otteluun. Oliko se oikea laitapuolustaja Matias Hänninen, joka puski tuon ensimmäisen, niin Rakovskilta kyllä todella hieno reaktiotorjunta. Niin, että sai käden tuon puskun välineisiin. Siinä on tarvinnut tuota Hänniseltä kuin ehkä 20 senttiäkin. Katsotaan nyt tämä koville. Salmikivi on karkaamassa maalin tekössä. Matti Klingalle korttia siinä, kun meni suoraan vapaa potkun tielle. Nyt tulee IFK, onko se saira jälleen kerran. Ja nyt turtautuu boksiin. Ja hyvä syöttö tälläkin kertaa. Siellä on usein Mohamed vaanimassa tolpalla, mutta ei saa jalkaansa väliin. Ja siellä myös Larsson on piikissä. Nyt tapahtuu paha syöttö harha Matti Klingalle ja tässä on sitten IFK paikka ja sen käyttää Xevdet Gela, joka osuu näin vanhaan seuraansa vastaan upealla potkulla, yllättää Rakovskin etukulmasta. Siihen kyllä Matti Klingan harha syöttö avaa näin IFK:lle sauman ja kuplainen verkkoihin kiinni. Gela kyllä on tänään pelannut upeaa ottelua. Nyt on ase Nounilla. Ja saksi potkulla lähtee kokeilemaan. Akrobaattinen yritys, joka se kovin kaukana loppupeleissä edes ole. Ja IFK:n puolustus kyllä on saakka.
Nando pelaa Muhammedille, joka nyt puikkelehtii sinne boksiin. Saako tästä laukauksen vielä pienestä kulmasta? Lähtee yrittämään saksipotkukin, sieltä vielä tulee. Pallo pyörii FC Lahden boksissa. Rakowski nappasi tärkeän torjunnan siinä. Mutta kovin vapaasti kyllä usein Muhammed on päässyt hääräämään jo muutamaan otteeseen tuonne. Saira menee heittämällä penninkankaasta ohitse. Kaventaa keskustaan. Saako vielä jalkansa vapaaksi? Kyllä saa. Mutta tämä veto kuitenkin jää aika ohkaiseksi. Rakowski sen nappaa ja samaan aikaan sitten Mikko Leena puhaltaa tämän pelin päättyneeksi. FC Lahti nappaa 2-1 voiton.